Oppitunti 1. Tutki Kreikkaa. Hei Anna, olen kuullut, että Kreikka on upea. Rannat ja historia ovat hämmästyttäviä. Hei John, se todella on. Kreikassa on niin rikas kulttuuriperintö ja henkeä salpaavat maisemat. Oletko koskaan ollut? Ei vielä, mutta se on matkalistallani. Muinaiset rauniot kiehtovat minua. Rakastaisit sitä. Paikat, kuten Ateenan Akropolis, ovat uskomattoman vaikuttavia. Olen lukenut siitä. Arkkitehtuuri on huomattava. Mitä muuta minun pitäisi nähdä siellä ollessani? Saaret ovat pakollisia. Santorinilla ja Mykonosissa on kauniita rantoja ja vilkasta yöelämää. Kuulostaa täydelliseltä rentouttavalle lomalle. Onko jotain paikallisia ruokia, joita minun pitäisi kokeilla? Ehdottomasti. Älä missaa moussakaa ja tuoreita mereneläviä. Kreikkalaiset salaatit ovat myös virkistäviä. Nam, kuulostaa herkulliselta. Odotan innolla myös keittiön kokemista. Oppitunti 2. Vieraiden turvallisuuden priorisointi. Hei Anna, kun kyse on vieraanvaraisuudesta, ajatteletko, että hotellit asettavat vieraidensa turvallisuuden etusijalle? Hei John, ehdottomasti. Vieraiden turvallisuus on ratkaisevan tärkeää positiivisen kokemuksen kannalta. Täsmälleen. Monet hotellit toteuttavat edistyneitä turvatoimia turvallisuuden takaamiseksi. Kyllä, kuten avainkorttien pääsy ja valvontakamerat. Se saa vieraat tuntemaan olonsa turvallisemmaksi. Oikein. Ja henkilöstön koulutus on välttämätöntä, jotta kaikki hätätilanteet voidaan käsitellä tehokkaasti. Ehdottomasti. Hyvin koulutettu henkilökunta pystyy reagoimaan nopeasti ja tehokkaasti kriittisissä tilanteissa. Oletko koskaan tuntenut olosi erityisen turvalliseksi tai epävarmaksi hotellissa? Asuin kerran hotellissa, jossa oli 24 tunnin vartiointi, mikä sai minut tuntemaan oloni erittäin turvalliseksi. Se on lohduttavaa. Luulen, että käyttäisin ehdottomasti hotellia, joka asettaa turvallisuuden etusijalle. Sama täällä. Se on tärkeä tekijä majoitusta valittaessa. Muista tarkistaa turvaominaisuudet seuraavan kerran kun matkustamme yhdessä. Oppitunti 3. Vaatteiden ostaminen. Hei Anna, ostatko vaatteita, pidätkö tavarataloista vai verkkokaupoista? Hei John, minulla on tapana käydä tavarataloissa. Tykkään kokeilla asioita ennen ostamista. Tuossa on järkeä. Vaatteiden kokeileminen voi auttaa välttämään koko ongelmia. Täsmälleen. Lisäksi nautin kokemuksesta selata eri tyylejä henkilökohtaisesti. Ymmärrän sen. Verkkokauppa on kätevää, mutta siitä puuttuu kosketuskokemus. Totta. Arvostan kuitenkin verkkokaupan monipuolisuutta. On helpompi löytää tiettyjä kohteita. Kyllä, ja verkkokauppiailla on usein parempia tarjouksia ja alennuksia. Se on hyvä pointti. Ehkä voimme yhdistää molemmat menetelmät parhaan tuloksen saavuttamiseksi. Hieno idea. Voimme kokeilla vaatteita myymälässä ja etsiä tarjouksia verkosta. Oppitunti 4. Houkutteleva Barbados. Huomenta Anna, oletko pitänyt Barbadosta lomakohteena? Se kuulostaa houkuttelevalta. Hei John, se todella tekee. Mitä toimintaa voimme siellä tehdä? Oi,
Vaihtoehtoja on niin paljon. Voisimme rentoutua upeilla rannoilla. Se kuulostaa upealta. Haluaisin kokeilla vesiurheilulajeja, kuten snorklausta tai surffausta. Täysin. Vedenalainen elämä on vilkasta, joten snorklaus on pakollinen harrastus. Olen kuullut, että koralliriutat ovat henkeä salpaavia. Entä kulttuurikokemukset? Voisimme tutustua historiallisiin kohteisiin ja nauttia paikallisista festivaaleista, jotka ovat melko vilkkaita. Se antaisi meille esimakua saaren kulttuurista. Olen myös innoissani ruuasta. Kyllä. Paikallinen keittiö on herkullista. Meidän pitäisi ehdottomasti kokeilla perinteisiä ruokia. Oppitunti 5. Huomisen kokouksen suunnittelu. Hei Anna, olemmeko vielä kokouksessamme huomenna? Hei John, ehdottomasti. Mihin aikaan haluaisit sen? Ajattelin noin kello 8:00. Toimiiko se sinulle? Se toimii minulle täydellisesti. Olen valmis keskustelemaan projektipäivityksistämme. Hienoa. Valmistelen esityslistan ja lähetän sen sinulle etukäteen. Täydellinen. Arvostan organisaatiotasi. Se auttaa pitämään meidät raiteilla. Kiitos. Uskon, että selkeä esityslista tekee kokouksistamme tuottavampia. Olen täysin samaa mieltä. Sen avulla voimme keskittyä tärkeimpiin aiheisiin. Odotan sitä innolla. Otetaan kaikki irti yhteisestä ajastamme. Oppitunti 6. Puutarhan hoitoideoita. Hei Anna, ajattelin istuttaa puutarhaani kauniita kasveja ja pieniä pensaita. Hei John, kuulostaa ihanalta. Millaisia kasveja harkitset? Katselen värikkäitä kukkia ja joitain vähän huoltoa vaativia pensaita. Hieno valinta. Värikkäät kukat voivat todella piristää tilaa. Täsmälleen. Pitäisikö minun mielestäsi lisätä myös yrttejä? Ehdottomasti. Yrtit, kuten basilika ja minttu, eivät ole hyödyllisiä vain ruoanlaitossa, vaan myös lisäävät vihreyttä. Se on hyvä pointti. Lisäksi tuoreiden yrttien pitäminen käsillä olisi varsin kätevää. Kyllä, ja ne voivat houkutella hyödyllisiä hyönteisiä myös puutarhaasi. En ollut ajatellut sitä. Se kuulostaa puutarhan kannalta win-win-tilanteelta. Oppitunti 7. Kauhutarinoiden jännitys. Huomenta Anna, olen lukenut kauhutarinoita viime aikoina, ja ne ovat varsin kiehtovia. Hei John, kauhutarinat voivat olla niin jännittäviä. Kuka on suosikkikirjailijasi? Nautin todella Stephen Kingistä, joistakin hänen kirjoistaan on tehty jopa elokuvia. Hän on jännityksen mestari. Mikä on hänen suosikkikirjasi? Sanoisin, että se on yksi suosikeistani. Hänen tapansa rakentaa jännitystä on uskomaton. Olen samaa mieltä. Hahmot ovat niin hyvin kehittyneitä, mikä tekee tarinasta vielä pelottavamman. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka kauhu voi herättää niin voimakkaita tunteita. Kyllä, ja se heijastaa usein myös syvempiä pelkoja yhteiskunnassa. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka kauhu voi toimia peilinä ahdistuksillemme. Oppitunti 8. Sopeutuminen elämään Kanadassa. Hei Anna, Kanadaan tulo on ollut minulle melkoinen kokemus,
mutta en kokenut siitä aluksi hyötyä päivittäisessä elämässä. Hei John, ymmärrän sen. Sopeutuminen uuteen ympäristöön voi olla haastavaa. Täsmälleen. Kulttuurierot olivat suurempia kuin odotin. Kyllä, jopa yksinkertaiset asiat, kuten ruokaostokset, voivat aluksi tuntua ylivoimaisilta. Täysin. Taistelin saatavilla olevien tuotteiden ja merkkien valikoiman kanssa. Tuossa on järkeä. Kestää aikaa oppia, mikä on tuttua ja mikä uutta. Oletko löytänyt vinkkejä arjen sujuvampaan navigointiin? Suosittelen osallistumista yhteisön ryhmiin, he voivat tarjota tukea ja ohjausta. Se on hieno idea. Yhteyksien rakentaminen helpottaisi varmasti siirtymistä. Oppitunti 9. Terveelliset ruokailutottumukset. Hei Anna, olen yrittänyt syödä terveellisemmin viime aikoina. Se on tärkeää yleisen hyvinvoinnin kannalta. Hei John, se on upeaa. Onko sinulla terveellisiä suosikkireseptejä, jotka haluaisit jakaa? Kyllä. Tein hiljattain quinoa-salaatin, jossa oli paljon tuoreita vihanneksia. Se oli herkullista. Se kuulostaa virkistävältä. Mitä ainesosia laitoit salaattiin? Lisäsin kurkkua, kirsikkatomaatteja, paprikaa ja sitruunavinegretin. Nam. Sitruunavin aigrette kuulostaa täydelliseltä kevyeen ja raikkaan makuun. Se todella parantaa kasvisten tuoreutta. Onko sinulla terveellisiä reseptejä? Nautin kasvisten paistamisesta tofulla. Se on nopeaa, helppoa ja täynnä ravinteita. Se on loistava vaihtoehto. Mitä vihanneksia käytät yleensä paistamiseen? Käytän mielelläni parsakaalia, porkkanoita ja herneitä. Ne lisäävät upeaa väriä ja rapeita. Ne kuulostavat herkulliselta. Täytyy joskus kokeilla tuota reseptiä. Oppitunti 10. Digitaalisen mainonnan vaikutus. Huomenta Anna, mitä mieltä olet digitaalisesta mainonnasta? Siitä on tullut yrityksille välttämätön. Hei John, olen samaa mieltä. Digitaalisen mainonnan avulla yritykset voivat tavoittaa suuremman yleisön tehokkaasti. Täsmälleen. Kyky kohdistaa tiettyihin väestötietoihin tekee siitä erittäin tehokkaan. Kyllä, ja se antaa mitattavia tuloksia, jotka perinteisestä mainonnasta usein puuttuu. Se on merkittävä etu. Yritykset voivat muokata strategioitaan reaaliaikaisten tietojen perusteella. Täysin. Se myös rohkaisee luovuuteen erilaisilla muodoilla, kuten videoilla ja interaktiivisilla mainoksilla. Minusta kiinnostava sisältö voi todella herättää huomion ja saada aikaan tuloksia. Kyllä, ja sosiaalisen median alustat ovat erinomaisia yhteydenpitoon suoraan kuluttajiin. On kiehtovaa, kuinka digitaalinen mainonta kehittyy jatkuvasti tekniikan mukana. Oppitunti 11. Naamioiden mysteeri. Hei Anna, luin tapahtumista, joissa ihmiset käyttävät naamioita. Vaikka käytät naamioita, he eivät tiedä, kuka toinen on ennen puolta yötä. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Se lisää tapaamiseen mysteerin elementin. Täsmälleen. Identiteettien paljastamisen odotus voi olla varsin jännittävää. Voin kuvitella.
Se luo ainutlaatuisen ilmapiirin, jossa jokainen arvaa kuka on kuka. Kyllä, ja sen avulla ihmiset voivat olla vuorovaikutuksessa ilman tavallisia ulkonäköön perustuvia tuomioita. Se on hieno pointti. Se rohkaisee aidompiin keskusteluihin ja yhteyksiin. Luuletko, että tällaiset tapahtumat edistävät luovuutta ihmisten ilmaisussa? Ehdottomasti. Ihmiset voivat olla erittäin luovia pukujensa ja naamioidensa kanssa. On kiehtovaa, kuinka naamiot voivat muuttaa sosiaalista dynamiikkaa ja vuorovaikutusta. Oppitunti 12. Kehon ymmärtäminen. Hei Anna, mietin kuinka niskani kiinnittää pääni rintakehään. Se on aika kiehtovaa. Hei John, se todella on. Kaulalla on niin tärkeä rooli kehomme rakenteessa. Täsmälleen. Molemmilla puolilla rintaani ovat olkapääni, joilla on merkittävä vaikutus liikkumiseen. Kyllä. Hartiat ovat tärkeitä monissa toimissa nostamisesta kurkotukseen. Ja ne myös auttavat ylläpitämään ryhtiä, eikö niin? Täysin. Hyvä asento voi estää monia terveysongelmia. On hämmästyttävää, kuinka kaikki on yhteydessä toisiinsa kehossamme. Kyllä, ja jokaisella osalla on ainutlaatuinen tehtävänsä, joka edistää yleistä terveyttä. Minusta on kiehtovaa, kuinka kehomme on suunniteltu niin tehokkaasti. Oppitunti 13. Historiallisten raunioiden tutkiminen. Huomenta Anna, oliko sinulla tarpeeksi aikaa tutustua raunioihin viimeisellä matkalamme? Hei John, kiertue antoi meille muutaman tunnin, mutta toivon, että olisimme voineet jäädä pidempään. Minusta tuntui samalta. Niissä raunioissa oli niin paljon historiaa. Todellakin. Jokaisella kivellä oli tarina, ja halusin oppia lisää niiden merkityksestä. Eikö? Mielestäni opastettu kierros olisi voinut tarjota syvempiä näkemyksiä heidän menneisyydestään. Se on hieno idea. Historian ymmärtäminen tekee kokemuksesta paljon rikkaamman. Haluaisin palata takaisin ja viettää koko päivän vain vaeltaen ja tutkien. Minä myös. Yhteyden historiaa niin konkreettisella tavalla on jotain erityistä. Ehdottomasti. Sen avulla voimme arvostaa aikaisempien sivilisaatioiden kulttuuria ja käsityötaitoa. Oppitunti 14. Huolien kohtaaminen. Hei Anna, olen ollut vähän huolissani uuden aloittamisesta viime aikoina. Hei John, mikä sinua huolestuttaa? Olen huolissani virheistä, enkä täytä odotuksia. Se on täysin normaalia. Uuden aloittaminen voi olla pelottavaa. Kyllä, ajattelen vain kaikkia mahdollisia haasteita. Haasteisiin keskittyminen voi olla ylivoimaista. Oletko miettinyt mahdollisia hyötyjä? Se on hyvä pointti. Siellä voi olla paljon kasvu- ja oppimismahdollisuuksia. Täsmälleen. Tuntemattoman syleily voi johtaa jännittäviin kokemuksiin. Arvostan näkökulmaasi. On rohkaisevaa ajatella positiivisia asioita. Oppitunti 15. Historialliset väärinkäsitykset. Hei Anna, tiesitkö, että ihmiset eivät pitkään aikaan tienneet, että maa liikkui auringon ympäri? Hei John, todella. Luulin,
että se oli yleistä tietoa. Mihin he sen sijaan uskoivat? He uskoivat, että aurinko kiertää maata. Se oli melko suosittu väärinkäsitys. Se on kiehtovaa. Se osoittaa, kuinka käsityksemme maailmankaikkeudesta on kehittynyt ajan myötä. Täsmälleen. Vasta Kopernikuksen ja Galileon kaltaiset tiedemiehet haastoivat nämä ajatukset, asiat alkoivat muuttua. Heidän panoksensa olivat vallankumouksellisia. On hämmästyttävää, kuinka rohkeita he olivat uhmattaessa hyväksyttyjä uskomuksia. Kyllä, ja se avasi oven modernille tähtitiedelle ja nykyiselle avaruuskäsityksellemme. Se saa minut arvostamaan sitä, kuinka tiede kehittyy jatkuvasti ja mukautuu uusiin löytöihin. Täysin. Jokainen uusi ilmoitus tuo meidät lähemmäksi paikkamme ymmärtämistä maailmankaikkeudessa. Oppitunti 16. Fitness-fokus. Huomenna Anna, kun tulee kuntoon, keskityn yleensä painonnostoon ja kardioharjoituksiin. Hei John, tämä kuulostaa tasapainoiselta lähestymistavalta. Mistä pidät painonnostossa eniten? Rakastan voiman ja saavutuksen tunnetta hyvän istunnon jälkeen. Se vahvistaa. Voin kuvitella. Ja painonnosto voi todella muuttaa kehosi ajan myötä. Ehdottomasti. Arvostan myös sitä, kuinka se auttaa yleistä aineenvaihduntaa ja luuston terveyttä. Se on hieno pointti. Kuinka sisällytät kardiorutiinisi? Tykkään vuorotella juoksua ja pyöräilyä. Se pitää asiat mielenkiintoisena. Se on älykäs strategia. Monipuolisuus voi tehdä harjoituksista nautinnollisempaa ja tehokkaampaa. Täsmälleen. Lisäksi se auttaa estämään ikävystymistä, mikä voi usein johtaa harjoitusten väliin jättämiseen. Oppitunti 17. Yksin matkustaminen. Hei Anna, matkustatko yksin tulevalla matkallasi? Hei John, kyllä, tämä on ensimmäinen kerta, kun lennän yksin. Olen hieman hermostunut, mutta innoissani. Se on ymmärrettävää. Yksin matkustaminen voi olla suuri seikkailu. Mihin määränpäähän olet menossa? Olen menossa Barcelonaan. Olen aina halunnut tutustua sen rikkaaseen kulttuuriin ja arkkitehtuuriin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Barcelonalla on niin paljon tarjottavaa. Aiotteko nähdä tiettyjä sivustoja? Täysin. Haluan vierailla Sagrada Familiassa ja kävellä Parkkuel-puistossa. Ne ovat loistavia valintoja. Arkkitehtuuri on upea, ja se sopii täydellisesti yksin tutkimiseen. Kyllä, minusta tuntuu, että voin käyttää aikani ja todella nauttia kokemuksesta. Se on yksin matkustamisen kauneus. Voit luoda oman matkasuunnitelmasi ja mennä omaan tahtiisi. Oppitunti 18. Luonnon ihmeet. Hei Anna, luin äskettäin kiehtovasta tapauksesta, jossa kissa laittoi tassunsa tuhatjalkaiselle ja kurotti sitten alas ja söi sen. Hei John, tämä on aika mielenkiintoinen tarina. Kissat ovat tunnettuja uteliaasta käytöksestään. He todella ovat. On hämmästyttävää, kuinka vaistomaisia heidän metsästystaitonsa ovat, jopa tuhatjalkaisella. Kyllä, ja se saa minut ihmettelemään, kuinka he näkevät ympäristönsä. Mitä mieltä olette? Mielestäni heillä on ainutlaatuinen tapa olla vuorovaikutuksessa luonnon kanssa, melkein kuin heidän aistinsa ovat kohonneet. Täysin.
Heidän ketteryydellään ja refleksillään on suuri merkitys saaliinsa saamisessa. Se on muistutus eläinkunnan kiehtovista vuorovaikutuksista. Ehdottomasti. Luonto tarjoaa niin monia odottamattomia yllätyksiä, eikö niin? Varmasti. Joka päivä on jotain uutta opittavaa villieläimistä. Oppitunti 19. Järjestäytyminen työssä. Huomenta, Anna. Minun on joskus vaikea pysyä järjestyksessä töissä. Hei John, tämä on yleinen haaste. Mikä mielestäsi tekee siitä sinulle vaikeaa? Mielestäni jatkuva tehtävien virta voi olla ylivoimaista. Ymmärrän täysin. Tehokkaasti toimivan rutiinin kehittäminen vie aikaa. Kyllä, mutta kun se on vahvistettu, se voi muuttaa merkittävästi tuottavuutta. Täsmälleen. Oletko kokeillut erityisiä strategioita auttamaan organisaatiossa? Olen alkanut käyttää suunnittelijaa tehtävieni ja määräaikojen seuraamiseen. Se on hieno idea. Asioiden kirjoittaminen voi auttaa selventämään mieltäsi ja priorisoimaan työsi. Olen samaa mieltä. Se on pieni muutos, mutta se auttaa minua hallitsemaan työtaakkaani paremmin. Oppitunti 20. Banffin kansallispuistoon tutustuminen. Hei Anna, oletko koskaan käynyt Banffin kansallispuistossa? Se sisältää joitain maailman upeimmista vuoristomaisemista. Hei John, en ole vielä käynyt siellä, mutta olen kuullut sen olevan henkeä salpaava. Mikä tekee siitä niin erityisen? Kohoavat huiput ja upeat turkoosit järvet luovat todella viehättävän maiseman. Se kuulostaa uskomattomalta. Olen nähnyt kuvia, ja värit ovat niin eloisia. Kyllä, ja luonto on myös hämmästyttävä. Voit havaita hirviä, karhuja ja kotkia niiden luonnollisessa elinympäristössä. Vau! Sen täytyy olla jännittävä kokemus nähdä niin majesteettisia eläimiä läheltä. Se todella on. Lisäksi siellä on lukuisia patikointireittejä ja alueeseen tutustumista varten. Retkeily niin kauniissa ympäristössä kuulostaa täydelliseltä tavalta olla yhteydessä luontoon. Täysin. Se on loistava pakopaikka arjen hälinästä. Oppitunti 20. Hampurilaisten ilo. Hei Anna, katsoin valikkoa ja näen, että heillä on klassinen juustohampurilainen ja pekonihampurilainen. Hei John, kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla suosikkia näiden kahden välillä? Luulen, että kalistuisin kohti klassista juustohampurilaista. Siinä on jotain ajatonta. Olen samaa mieltä. Juustoburgerin yksinkertaisuutta on vaikea lyödä. Millaisista täytteistä pidät enemmän? Pidän siitä, että se on yksinkertainen salaatin, tomaattien ja vähän ketsuppilla. Entä sinä? Nautin suolakurkkujen ja sipulien lisäämisestä lisäämään rapeaa ja makua. Tuo kuulostaa herkulliselta. Oletko koskaan kokeillut ainutlaatuisia muunnelmia hampurilaisista? Kyllä, minulla oli kerran hampurilainen avokadon ja mausteisen aiolin päällä. Se oli hämmästyttävää. Vau, se on luova käänne. Täytyy ehkä kokeilla sitä ensi kerralla. Oppitunti 22. Tuntemattoman muistaminen. Aamulla Anna, mietin ajatusta, että emme voi vielä nähdä kenen nimiä emme ehkä koskaan tiedä. Hei John, tämä on mielenkiintoinen ajatus. Se muistuttaa minua siitä,
kuinka paljon historiassa on laulamattomia sankareita. Täsmälleen. Ihmisiä, jotka osallistuivat suuresti, mutta eivät koskaan saaneet tunnustusta. Kyllä, ja joskus heidän toimintansa muokkaavat maailmaa, jossa elämme tänään. On kiehtovaa ajatella, kuinka päästimme rakkaan maamme uudelle vuosisadalle heidän ponnisteluillaan. Täysin. Jokainen sukupolvi rakentuu edeltäneiden työhön, usein huomaamattaan. Se on voimakas muistutus arvostaa menneisyyttä ja niitä, jotka olivat ennen meitä. Oppitunti 23. Itsehoidon merkitys. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka tärkeää on priorisoida itsehoito ja tehdä asioita, jotka tuovat sinulle iloa. Hei John, se on niin totta. Itsestämme huolehtiminen on tärkeää mielenterveytemme kannalta. Täsmälleen. Mitkä aktiviteetit tuovat sinulle iloa? Rakastan viettää aikaa luonnossa, oli se sitten vaellus tai vain kävely puistossa. Se kuulostaa virkistävältä. Luonnolla on tapa ladata henkiä. Se todella tekee. Nautin myös kirjojen lukemisesta pakenemaan eri maailmoihin. Lukeminen on ihana tapa rentoutua ja rentoutua. Lempigenrejä. Nautin fantasiasta ja historiallisesta fiktiosta. Molemmat tarjoavat niin rikkaan tarinankerronta. Nuo genret ovat kiehtovia. On erittäin tärkeää löytää se, mikä tuo meille onnellisuutta. Oppitunti 24. Aloita päivä oikein. Hei Anna, rakastan aamukävelyä naapurustossa, se on loistava tapa aloittaa päivä. Hei John, kuulostaa ihanalta. Miltä se sinussa tuntuu? Se antaa minulle energiaa ja antaa minulle mahdollisuuden arvostaa ympäristöäni. Näen sen. Aamulla ulkona oleminen voi todella kohottaa mielialaa. Täysin. Huomaan usein pieniä yksityiskohtia, kuten kukkien kukkivan tai lintujen laulun. Nuo pienet havainnot voivat vaikuttaa suuresti siihen, miten koemme päivämme. Kyllä. Sen avulla voin myös tyhjentää mieleni ja suunnitella tulevaa päivää. Se on tärkeää. Kuinka kauan käytät yleensä kävelyä? Yritän kävellä vähintään 30 minuuttia, se on täydellinen aika virkistäytyä. Oppitunti 25. Rauhallisen kodin luominen. Huomenta Anna, olen miettinyt tapoja tehdä kodistamme rauhallisempi. Hei John, se on hyvä idea. Mitä strategioita harkitset? Uskon, että ehdottoman selkeä kommunikointi perheenjäsenten välillä on välttämätöntä. Olen samaa mieltä. Avoimet keskustelut voivat ehkäistä väärinkäsityksiä ja edistää harmoniaa. Täsmälleen. Uskon myös, että tilamme tyhjentäminen voi edistää rauhallisempaa ympäristöä. Se on hyvä pointti. Siisti tila johtaa usein siistiin mieleen. Ehdottomasti. Haluaisin myös lisätä kasveja, ne voivat lisätä rauhoittavaa vaikutusta. Kyllä. Kasvit eivät vain kaunista tilaa, vaan myös parantavat ilmanlaatua, eikö niin? Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka pienet muutokset voivat edistää rauhallisempaa ilmapiiriä. Oppitunti 26. Uusien avainten myöntäminen. Hei Anna, kuulin juuri jonkun vastaanotosta sanovan. Ei hätää, Sir, annamme sinulle uuden avaimen heti.
Hei John, tämä kuulostaa yleiseltä tilanteelta. Oletko koskaan hukannut avaimesi matkan aikana? Kyllä, minulla on. On melko stressaavaa olla lukittu ulos huoneestaan. Voin kuvitella. On hyvä, että hotelleilla on käytössä menettelytavat tällaisia tilanteita varten. Täysin. Nopea ratkaisu voi lievittää paljon ahdistusta. On myös tärkeää pysyä rauhallisena niinä hetkinä. Paniikki voi pahentaa asioita. Oikein. Yritän aina hengittää syvään ja miettiä selkeästi, mitä teen seuraavaksi. Oppitunti 27. Pelkojen voittaminen. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka voisin voittaa ratsastuksen pelon. Olen kuullut, että lyhyillä matkoilla aloittaminen voisi auttaa. Hei John, kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Pienet askeleet voivat olla todella tehokkaita. Kyllä, uskon, että etäisyyden asteittainen lisääminen voi kasvattaa itseluottamustani. Täysin. Sen avulla voit tuntea olosi mukavaksi ylikuormittamatta itseäsi. Luuletko, että auttaisiko ratsastaa kaverin kanssa tuen saamiseksi? Ehdottomasti. Kokeneen henkilön saaminen voi rauhoittaa ja rohkaista. Minua lohduttaa tieto siitä, etten ole yksin pelkojeni kanssa. Se on niin totta. On innostavaa jakaa matka jonkun muun kanssa. Olen innoissani aloittaessani tämän prosessin ja katson, kuinka se auttaa minua. Oppitunti 28. Vaikuttavat rutiinit. Huomenta Anna, olen työskennellyt rutiinini parissa viime aikoina. On hämmästyttävää, kuinka paljon se voi vaikuttaa päivääni. Hei John, ihana kuulla. Mistä rutiinisi koostuu? Aloitan venytysharjoituksista joustavuuden lisäämiseksi ja kehon herättämiseksi. Se kuulostaa hyödylliseltä. Venyttely voi todella auttaa estämään myös loukkaantumisia. Täsmälleen. Sen jälkeen keskityn kardio- ja voimaharjoitteluun. Tämä on monipuolinen lähestymistapa. Kuinka kauan käytät yleensä harjoituksiasi? Tavoittelen noin tunnin joka päivä. Se tuntuu tuottavalta sijoitukselta terveyteeni. Se on upeaa. Johdonmukaisuus on avain parannuksiin ajan myötä. Täysin. Olen huomannut muutamia alueita, joilla olisi parantamisen varaa, ja olen motivoitunut työskentelemään niiden parissa. Oppitunti 29. Kehittävien alueiden tunnistaminen. Hei Anna, olen pohtinut viimeaikaisia projektejani ja huomasin muutamia alueita, joilla olisi parantamisen varaa. Hei John, tämä on rakentava ajattelutapa. Mitä erityisalueita ajattelet? Uskon, että ajanhallintani voisi käyttää hienosäätöä määräaikojen noudattamiseksi tehokkaammin. Se on yleinen haaste. Oletko harkinnut suunnittelijan tai digitaalisten työkalujen käyttöä apuna? Kyllä, uskon, että se voisi todella auttaa minua pysymään järjestyksessä ja priorisoimaan tehtäviä paremmin. Ehdottomasti. Selkeiden tavoitteiden asettaminen voi myös ohjata edistymistäsi koko viikon ajan. Olen samaa mieltä. Pyrin myös kehittämään viestintätaitojani paremman yhteistyön saavuttamiseksi. Se on hieno painopiste. Selkeä viestintä voi merkittävästi parantaa tiimityötä ja tuloksia. Olen innoissani voidessani toteuttaa nämä muutokset ja nähdä, kuinka ne vaikuttavat työhöni.